Jack Lemmon, joka pitää upean kysymyksen monologin. Tim Robbins, aivan vastuumaton moottoripyöräpoliisi. Tai Jennifer Lee, puheenjohtajaperheen äiti. Mutta mitä välisten enempää. Haluatko sinua? Joitakin pitäisi nostaa jo mainittiin kansaksi. Eli yksissä. Miksi heitit Vekon pois? Almanin loistelija se elokuva perustuu. Joo. Siinä on paljon matkustajia. Alle ja vaikka ketä. Monta vuotta jättää? Ai. 4. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon jättää. Sopimuksen mukaisesti kyllä tai ei. Ja ne vielä sovittanut, mutta ensin juttuun ja Ruotsin puolelle uusia. Tuossa oli toukokuu, sitä Näillä mairittelevilla sanoilla ruotsalaiskalastaja ylistää Suomea pyyntilaitteiden kehittelijänä. Mutta ainakin itse kalastuksen suhteen Suomen ja Ruotsin välit ovat tänä kesänä. Noin, karkki helvet vielä kauan. Sitten saat siitä ottaa aina Siitä kuule saa karkki. syvä sitten. Kato teistä, mitä näet. No niin. Kato, täällä on karkki, helmet on täällä. Kato peilistä, kato. Nää on karkkia. Ja ihan sattuu puvun väri. No. Niin. Tää on hyvä. Kyllä on sattu sama väri. Niin.